Viime jaksossa näimme, kuinka Jansson Vuorisen poika Teuvo saapui mökille. Ja tuli hulluksi. Mitä vittua? Ai saatana, selkä, ai. Nyt seuraa jännittävää jatkoa. Mitä mun talli on tapahtunut? Kyllä mä tän pystyn vielä rakentamaan. Mä tarvii vaan vasaran. Ai ai ai. Vittu mun reppu! Ajan konnas! Ui jumalauta! Mä tapahtun. Saat tänne. Ai ai ai. Ai ai. Mitä vittua? Saat tänne. Vittu toi homo. Hei, mä oon auttanut mun saatana hamppua! Hei, man, peace, man! Hei, peace, man! Kuole, saatana, rakki! Hei, sanko vai ja mikä se oli? Kuolema odottaa. Konnichiwa. Fuck you. Ei tarvitse jätkä mennä harakirjaa tekee. Sainira pääsi esisiemaille. Mitä luulet, Håkan? Minä olen ajatellut, että meidän ruotsinkielisten runopoikien yhdistyskemme pitäisi tulla tekemään syysretki tänne kauniiseen luontoon. Svante, voit olla oikeassa. Täällä on kauniita syysvärejä. So vacker höstfärger. Svante, katso! Orava! Metsiemme pikku vipeltäjä. Näissä metsissä ei voi asua mitään pahaa. Ei ollut sekään kinäläinen kuin pelkkä suutari. Tästä on hyötyä. Anteeksi, Håkan, rakas veljeni, mutta minun täytyy lähteä helpottamaan pakottavaa tunnetta alaruumiissa. En taida tulla mukaan tällä kertaa, Svan. Ai vittu! Saatana!
pyörit tästä riimaan! Toi savu tekee aika pahaa keuhkoille! Håkan! Pappihan sanoi heille, että tupakoisi tappaa! Tänne hakee jonkun. Tää vittu uri on! Oli aika päätöntä porukkaa! Mä teen valituksen. Eikö teillä kukaan tule auttaa vanhaa rouvaa? Mä tuun auttaa lähteä susta yhden niistä roskista! Älä! Mä en mitään muuta haluaisi kuin elää rauhassa mun omalla mökillä. Kaikki te vitun sokeet paskamummat tuutte tänne mua häiritteen. Jumalauta, mä alas saamaan tarpeeksi teistä! Sori jätkä, hervonen murharyhmä! Vittu sä oot pidätetty! No jumalauta, sun aseet saatana täällä pihkää teo! Ei vai! Jumalauta! Sä tiedä, ettei vuorista voi tappaa kukaan muu kuin toinen vuorinen. Ehkä sä on vuorinen. No nyt mä tiedän kyllä. Ai. Jumalauta! Että mikä? Älä! Ai. Päästään viimeinkin karkuun yhdessä, isä! Onks mä vieläkin vihainen siitä lampaasta? Älä! Liisa, äiti! Älä vuota, mä oon sun...